Se on tullut Dösölästä puolella. Sitä nopeasti. Oltiin tästä Dösöstä menee puolella. Me tultiin autolla. Oikeesti? Mä luulen, että myöhästyitkö Dösästä ja sitten tulitte Dösälle, joka lähtee vasta puolella liikkeelle. Tää Dösä lähtee. Miten te olitte näin nopeita? Niin mä oon jossain minuun. Niin mä oon jossain minuun. Mä jotenkin luin sen silleen, että kello 18. Mä en oo edes lukenut, vaan meillä sanoin, että 6 sitten. Viimeksi taisi kyllä lähteä 17 kohtaa. Niinpä. Eikö se olikaan? Eikö siinä naulakkujutus kestää niin kauan? No ei kun ei. Ollaan. Nyt tulee koko Espoolla. Muuten meillä on nyt pieni. Tää bussi on ihan täynnä. On viime kerralla. Viime kerrallahan oli täällä, kun oli koko ajan meistä yhtä. Mä sanoin, että ei samaa pöytää ja niin vaan sanoin. Me mentiin nyt karkuun kun toisia huoneeseen ja syömäisiin. Ei oltu viimeksi. Itse mä olin silloin. Meillä oli ne omaa kilpailussa. Ai niin joo. Läks surullista. Meillä oli paljon viikkoa. No joo. Meillä oli sellaiset, kun tulee myymään pipareilla. Mä voin kuvitella, että siellä on paljon niitä nuoria. Mutta on varmaan osa. Maksoit tästä sen 10 €? Jonathan. Sitten oli silleen, ai mitä mä sanoin, sitten mä olin silleen, kiroilu, se ei toistunut. Sitten oli silleen, ai mitä mä mukaan sanoin, sitten toistin. Nyt mä kerron sun kutsille, että älä ole kiltisti. Sitten oikeesti. Eli muistetaan taas tuttuun tyyliin. Mennään sieltä sivuovista siis sisään. Wittorpiin ei mennä pääovista, vaan sivuovista, joka tavallaan sieltä sivuovista kun mennään sisään, niin on narikka heti sitten siinä vastassa. Ja sen jälkeen mennään suoraan sinne messuun, ellei siellä tulee jotain toista ohjeistusta, joka tästä poikkeaa. Tervetuloa tosiaan mun puolesta itsenäisyyspäivän juhliin Olarin ja Espoolahan yhteismeiningillä. Ja jos en oo jollekin tuttu kasva, niin mun nimi siis on Ilkka Mertala. Ja tuttavallisemmin ihan vaan Ile. Mutta ei mitään, nautitaan illasta ja toivottavasti teillä on oikein hyvä juhla. Merttallaan. Se on siis Ile. Täällä nyt kukaan ei tälle videoon osaa hoitaa. Ei, mitä nyt teet tätä jättää jollain... Chick. Joo, chick. Se oli ihan paskaa. Mä saan sen varmaan. Se on silleen... Ei. Siltä, että sillä on vähän nälkä. Iina, tuutko sä mun
Tuutko Junkka mun kanssa vessaan? Joo, mennään yhdessä. Joo, eikä nari. Pistetään ristiin. Käy. Niin, viime vuonna oli kyllä lunta täällä. Mä menen. Mä tuun.